hänelle. Kyllä näin on. Nyt ei enää ole kuin pari viimeistä vasenta ja Vermeulen tietysti. Ja nätissä sladissa tulee kyllä. Melandri näyttää, että hän on ykkönen. Pitkää liukua. Melandri ottaa kisavoiton. Mitenkään on ollut. Ja tässä nähdään hidastettuna. No niin. Tilanne on hallinnassa. Se aika näyttävä sladitus kyllä. Ja vauhtia